Maumme soi koron tunnesta vaan, nuoruuden aika ne toimeista näin. Rintamme vielä ompi voimakkain, huomen koittoon nyt astumme päin. Maumme soi koron tunnesta vaan, nuoruuden aika ne toimeista näin. Rintamme vielä ompi voimakkain, huomen koittoon nyt astumme. On syytä kysyä myös meiltä suomalaisilta. Tässä tilanteessa tarvitaan tietoista keskinäisen vastuun solidaarisuuden politiikan voimistamista. Tämän päivän maailmassa suurvaltojen välillä puhaltavat laukeammat kevätkuulet. Toivottavaa on, että vastaavaa rauhantahtoisuutta löytyisi kaikkien sotivien osapuolen kesken kaikkialla maailman kriisipesäkkeellä. Hyvät toverit, näinä aikoina mielenkiintomme tavallista herkemmin kohdistuu maantieteellisesti kaukaisiin tapahtumiin, vieläkin kaukaisempiin kuin mihin oman mantereemme mitat yltävät. Ajallemme tyypillistä on supervaltojen varsin luontevaksi käynyt keskinäinen vuoropuhelu, jonka tuloksena vuosikymmenemme loppupuoliskolla historiankirjoittajan näkökulmasta tyypillistä on useiden paikallisluonteisten ja mitä sitkeimpien kriisien avainten löytyminen. Suurvaltojen edes jonkin mittainen yhteisymmärrys on lähtökohta ratkaisumalleille. Oikeus asumiseen on keskeinen ihmisoikeus. Tulevien viikkojen ratkaisuissa on pitkälti kysymys jälleen kerran linjanvalinnasta. Kärjistäen ilmaistuna on kysymys siitä, kumpi on keskeisempi, kumpi on tärkeämpi oikeus, oikeus asumiseen vai oikeus keinotteluun. On kysymys siitä, miten laajalti oivalletaan, etteivät vapaasti toimivat markkinavoimat voi tuoda ratkaisua tilanteeseen, jossa asuntojen kysyntä ja tarjonta eivät ole tasapainossa. Erityisesti tätä kysymyksen asettelua korostaa se tosiseikka, että tänä vuonna Suomessa rakennetaan asuntoja lähes ennätysmäärään. Määrä, johon väkiluku huomioon otettuna juuri mikään muu maa ei yllä. Asuntojen määrästä ei siis voi olla kyse. Niitä ostetaan ja myydään taloudellisen hyödyn vuoksi, ei siksi, että kansalaisten oikeus asumiseen toteutuisi. Kyseessä olisi järjestelmä, jossa kunta päättää aravaehtojen perusteella, kuka saa aravaehtoisen asuntolainan. Neljänneksi on kyettävä hoitamaan valtion lainoittaman asuntokannan peruskorjausten rahoitus. Ongelma, joka lähitulevaisuudessa laajoin mitoin ajankohtaista. Nyt on kysymys linjavalinnasta, onko asuminen yhteiskunnan kannalta tärkeämpää kuin asuntokeino. Nyt kaivetaan kissojen ja koirien kanssa esille sitä, millä hintalapulla saadaan muutama kristillinen tai RKP, sitaateissa heikko lenkki, sitaatti kiinni, oikeistohallituksen tueksi ratkaisevassa äänestyksessä. Pidän täysin mahdollisena, että tämä kaikkien aikojen lehmänkauppadiili saa vielä uuden yhtiöosakkaan noin niin kuin sinetiksi. Alun alkaen jätti uudistus rakennettuna kahden puolueen oman ideologisen aatemaailman ympärille on kuin moukarin isku parlamentarismille, yhteistyön ja sopimusyhteiskunnan pelisäännöille.
Hallituksen sote-uudistuksessa on sivuutettu alkuperäiset tavoitteet. Kansalaisten yhdenvertaisuuden lisääminen ja hyvinvointierojen kaventaminen, yhtenäiset palveluketjut ja saatavuuden parantaminen sekä kustannusten hillitseminen. Erityisesti lastensuojelusta, vanhuksista ja vammaisista on pidettävä huolta. Kyllä me demaritkin olemme sitä mieltä, että uudistus tarvitaan, mutta ei mitä tahansa. Uudistus pitää tehdä vastuullisesti ja perusperiaatteiltaan kestäväksi yli vaalikausien. Kaiken huippu jo valmiiksi vaativassa prosessissa on se, että kokoomuksen ja keskustan puoluekokoukset kesäkuun alussa asettavat takarajan eduskunnan historialliselle työlle. Tunnelma parlamentissa, erityisesti päävaliokunnassa, sosiaali- ja terveysvaliokunnassa, on kireä, ahdistava ja kiireinen, joka ei tämän suuruusluokan asiaan istu lainkaan. Oikeistohallitus on ajamassa päin seinää, jota parhaiten kuvaa hyppy tuntemattomaan näkemys. No sitten varsinainen Sipilän viimeisin kakkaroiden kakkara. Siis sama kakkara, jolla Sipilä lupasi panna Suomen kuntoon. Hallitus on ilmoittanut heikentävänsä työehtoja erikseen alle 30-vuotiailta sekä alle 20 hengen yrityksissä työskenteleviltä. Työsuhteet saa tehdä määräaikaiseksi ilman perusteita, kun työntekijä on ollut 3 kuukautta työttömänä. Pitämään Nokian kaupunginvaltuutettu, Suomen kommunistisen puolueen Nokian kaupunginvaltuutettu Pauli Sadrin. Ole hyvä. Tervetuloa tänne Poutun puistoon, perinteiseen työväen vappujuhlaan. Vappu on muuttunut. Sen perinteinen työväestön voimannäyte on saanut monet muutkin tahot järjestämään erilaisia vappujuhlia. Vapusta, perinteisestä työväestön voimannäytöstä, ollaan kovaa vauhtia muodostamassa karnevaalityyppinen markkinapäivä. Valitettavasti se on vääjäämättä johtanut myös ammattiyhdistysliikkeen vuosisataisen edunvalvontaperinteen rappeutumiseen. Työväestön etuja valvotaan tänä päivänä vain yritysten ja yrittäjien voittojen parantamisen ehdoilla. Leikkaukset ja heikennykset kohdistetaan poikkeuksetta työväestöön, työttömiin, vanhuksiin, sairaisiin, nuoriin ja koulutukseen. Porvarihallituksen viimeinen voimannäyte. Aktiivimalli leikkasi puolelta Suomen työttömistä 5% tulosta. Ja samalla jo ennestään työttömyydestä kärsivien kuntien verotuloista saman määrän.
mieltä, että jokainen äänestää seuraavissa eduskuntavaaleissa. Pidetään huolta, että jokainen pienituloinen tietää, että vasemmistoliitto on hänen puolellaan. Hän tuntee semmoisen rikkaan kirjapainomiehen kuin Laukka, niin se on hyvän päivän tuttu. Tuli tässä jokin aika sitten häntä vastaan karulla, tukka pystyssä ja silmät tapilla päässä. Oli näes käynyt rouvansa kanssa Amurin työväenmuseon korttelissa. Ja siunas ja päivitteli sitten, että ketkä ressukatsia ollenkaan on voinut yleensä elää. Eikä Vikki kehrannut suoraan sanoa, että no esimerkiksi hän. Sanoo sitten, että no mun muassa toi muijan siskon mies. Thank you.
kaltaiset työväenjärjestelyt. Ammattiyhdistysliike on tällä paikkakunnalla ja ainakin kumitehtaalla sen jälkeen todella nesteessä. Soit, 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 soit
meille aamu koittaa, rinnitamme näin, nyt täytetään ja voimallaan. Työ laulu kaikkialla kirkkain ja uusin kielin, aiku yhä uudestaan. Taas meille aamu koittaa, rinnitamme näin, nyt täytetään ja voimallaan. Työ laulu kaikkialla kirkkain ja uusin aikuu yhä uudestaan. Arvan tämän lopuksi laulamme kansainvälisen työväenmarssin ensimmäisen ja viimeisen säkeistön. Päivänä kaa.